Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolloin Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Mooren, hallitsevan höyhensarjan maailmanmestari. Te voitte olla varmoja, että me tullaan tekemään kaikkemme, että mestaruus jää Suomeen. Sä voisit nyrkkeillä kameralla. Julma ilme. Olla ihan rehellinen. Totta kai, mullehan sun pitää nimenomaan olla rehellinen. Tiedätkö, musta tuntuu, että mä luulen, että mä oon rakastunut. Joo, terve. Aha. Hyvä, tälleen jatketaan. Hyvä. Kai sä ymmärrät, tää paskin hetki rakastua. Joo. Nyt sä kasaat itses. Joo, hei, kiitos paljon, moi.